Neljännestä lähdöstä käyntiin 1065 se peli. Se on ryhmäelämin vedisille 1609 metriä. Naisten ilta keskiviikkona 18.4. eli ensi keskiviikkona. Nimikko lähtö. Pois numerot 2 Victory Z ja 8 Inspis Arioso. Loppufyrä tuota seksityön femmispeilis. Första avdelin struk numerot 2 kotta. Lähtöoto liikkeelle ja starttiin runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään 3 The Best Bruce-hyvin liikkeelle, mutta ulkoa aloitetaan 7 So Clueless kovaa ja hakee kärkipaikan. Hyvin liikkeelle myös 5 Tiger Recuse toisen radan letkan vetäjäksi, 4 Helmut Setsen kantaan. 6 Porni Rock pakettaa kolmannelta takajoukkoihin, 1 Gingin Nadi on 3 sisällä, 3 ulkona, 9 Love Town on 4 ulkona, 12 Mr. Mallorca, 4 sisällä 11 Important Matters. 10 Axel Foley tulee 15 rataa pitkin ja sen taakse on pakittanut 6 Porni Rock ja avauspuolikas kärjelle aikaan 12.0. Kierrossa matkaa maaliin ja 7 So Glueless jatkaa kärkipaikalla rinnallaan 5 Tiger EQ. 3 The Best Bruce seuraa johtava 4 Telmont Jet toisessa ulkona 3 pari 1 Cincinnati 9 Love Town. Tätä seuraa toista rataa pitkin 12 Mr. Mallorca sen takana 10 Axel Foley ja 6 Porni Rock toista rataa viimeisenä. Neljännessä sisällä puolestaan 11 Important Matters viimeistä kertaa takasuoralle ja 5 Tiger Recu prässää numeroon 7 So Clueless ja hyvää vauhtia mennään takasuoraan ja 1000 metriä mennään aikaan 13.0. Hyvää vauhtia pidetään. Viimeiset 500 metriä käynnistyy. Toisella väsyy 4 Helmut Set sitä kertaa 3.9 Love Town. Tämän takana kirissä 12 Mr. Mallorca ja 10 Axel Foley. Lähdön pelisuosikki on myös Kiri Kaistolla. Sillä kuitenkin kärkeä matkaa. Sillä kärjessä 7 So Clueless, 5 Tiger EQ pitävät hyvää tahtia yllä. 3 The Best Bruce seuraa johtavaa. 9 Love Town on toisessa ulkona. Nyt on vauhtimyllyn päälle saanut 10 Axel Foley. Sitä seuraa kirissä 6 Porni Rock. Kaadutaan loppusuoralle. Laukka numerolle 10 Axel Foley. 5 Tiger EQ saa yliotteen johtohevosesta ja siirtyy kärkeen. Kiritellaan saanut myös 3 The Best Bruce ja ulkoa tykittää numero 6 Porni Rock. Se kakkoskamppailun ykkönen on 5 Tiger EQ. Viimeiset 500 metriä 13.0, siis Femunda Meter Tretton 0. Seuraavan lähdön 5 esittelyyn 10 minuuttia. Tiu minuuttia Tilde Filering, Lop Fem. Lähdön 4 voittajaksi vahvistetaan numero 5 Tiger EQ, 13.1 voittoaika. Katsotaan, miten tässä tilanne kehittyy. Kysytään äkkiä kuitenkin kommentti, että millistä vireessä palasit avulta? Ei vaikuttanut tukkaselta. No ei ollut joo, että meni kaikin puoli hienosti, että hevonen tuntui tosi hyvältä koko matka ja ei ollut mitään hätää kyllä, että oikein hieno esitys. Olitko oikein luottavainen, niin kuin, tai kuinka luottavainen oli tässä niin kuin koko matka ja kenties koko päivä? No totta kai se on aina mielenkiintoista, kun hevonen palaa tauolta ja tosiaan pitkältä tauolta ja loukkaantuminen alla, niin se on aina mielenkiintoinen hetki päästä ajamaan, mutta koko päivä hevonen tuntui hyvältä. Mutta totta kai se aina jännittää tavallaan lähteä ajaa, että kuinka valmis hevonen on, että lähdöt on tosi kovia, mutta oikein hieno suoritus, että hevonen voitti kyllä oikein helposti. Lämpimät onnittelut. Jes, kiitti.
lähdön 4 naisten ilta keskiviikkona 18. huhtikuuta. Lähdön voittaja on siis tauolta suoraan voittokantaan palannut numero 5 Tiger Eky. Vartiainen ja Eky riovat Tiger Ekyn kasvattajat. French Dream Team Lohjalta omistaa, Tom Eriksson valmentaa ja Hannu Torvinen oli ohjaksissa. 13-1 ajalla tuli komea voitto, lämpimät onnittelut. Ja lisätään vielä Tiger Ekyn tiimiin hoitaja Enni Leskiranta. Ja voittajaa seremoniapaikalla onnittelemassa ravitalli Ollin enkelit. Lähdön 4. Vahvistettu tulojärjestys on 5-6-3. 5-6-3. Ooningsvölden i mål. Esittely 5 minuuttia. Defilering om 5 minuuttia.